Vau, mikä iso kasa popitteja. Kummallista, mutta luulen, että omani on rikki. En voi painaa nappia. Ja mitä aiot nyt tehdä? Phoebe, lopeta nuuskiminen. Tio on Et voi hamster. syödä sitä. Oot väärässä. Nukkeni on tehty karkeista ja se on herkullinen. Vau, mikä onnenpotku! No, ei ole paljon jäljellä. Sä tein sen nopeasti. Mitä katsot? Nyt sinä. Ehkä minun pop-itini ovat myös karkkeja. Ei näytä siltä, että ne olisivat kovin kovia. Se on suklaata. Minulla kävi vielä parempi tuuri kuin odotin. Lempivalkoinen suklaani makeisten kanssa sisällä on uskomaton yhdistelmä. Toivoisin voivani kokeilla sitä. Oot oikeassa, Phoebe. En aio jakaa. Nia, sinä olet kipu koko kasvoillasi. Iso juttu. Voin korjata sen nopeasti. No, nyt on parempi. Vain minä. Ja se on loistava uutinen. Mietin, mistä Pop-Its on tehty. Karkeista vai suklaasta? Joko tai, itse asiassa. Ei näytä. Nämä ovat oikeita Pop-Itseja. Hienoa, voimme leikkiä. Voi, miten lohduttavaa se onkaan. Ei se varmaankaan satuta minua juuri nyt. Mikä kultti? Suklaaherkut minulla on. Kuinka monta Onko sulla ongelmaa mitään minulla siistejä on chupa ollut? chupseja Katso! otten? No, Mary on poissa. Au. Minulla Koko vuori on siistiyttää. Chupa chups. Mia, aloita jo. Mia, minulla on vain yksi ainoa Chupa Chups. Nopeasti, tule nopeasti Hei, avaa. avaa ovi. Oi hyvänen aika joo. Mitä, missä on karkki? No niin, siinä se on aika syödä se ilman tikkua. Se on silti hyvä, ymmärsin kuinka herkullinen mansikka chippa chips on suosikkini. Siistiä! Tule, Mike. Syö chupa chupsisi. Katso Mia, miten hienoja chubbershippeja minulla on. Otetaan se pois pakkauksesta. Joo, Joo, ja nyt tarvitsen vasaran. Mahtavaa! Tämä on niin siistiä! Hei, ole varovainen, Mike. Hienoa. Nyt minulla on herkullinen Chupa Chups, sokerimuru. Ja tässä on kulho sille. Laitetaan kaikki murut kulhoon. Näin. Ja nyt kastamme Chupa Chupsin nonparelleihin. Superherkullinen juttu on valmis. Voi, miten herkullista se on. Miten maukasta. Ja nyt pääasia. Oi joo. Tää herkullinen kuorrute on uskomaton. Tule nyt, Mary, aloita. Syö kekotikkareita. Kuinka avaan Chupa Chupsin? Idea. Hei Mary, näytät puhaltavan väärään suuntaan. Oho, anteeksi tyypit. En syönyt vahingossa. Aloitetaan työt. Kuinka mahtavaa se onkaan? Okei, nyt on aika syödä ne kaikki. Miten herkullista se on. Niin hyviä. Lisää chibosipsei. Kuinka herkullisesti hän syö. Ja pala meidän kanssamme, Mary. Ole kiltti. Unelma, ei. Odota, mikä se on? En voi avata suutani. Mary, jäit kiinni. Auta minua. Ole kiltti. Okei, mitä teemme? Meidän täytyy auttaa häntä. Vedä! Hyvä on. Kokeillaan toisella tavalla. Lopulta onnistui. Minun täytyy laittaa leukani takaisin näin. Silver, kaikki vaikuttaa olevan kunnossa. Pelastimme hänet. Anna minulle kärpänen. Lähtölaukaus! No, mitä meillä on ensimmäisellä kierroksella? Oi. Vau!
Karkkivessa. Se on aika siisti. Entä Britney? Keskikokoinen vessa. Ja karkkeja tietysti. Vau, katso vain Nicolen. Se on uskomaton. No niin, minä olen ensimmäinen. Okei, kiitos kaveri. Meillä oli mukava keskustelu, mutta minun täytyy kokeilla karkkia. Katsotaanpa. Se on niin hauskaa ja itse asiassa todella makeaa. En ole koskaan syönyt vessasta ennen. Oho! Hoo! Jotain on vialla. Monika, huulesi! Ne ovat kuin sateenkaari. Siistiä! Mennään. On Britneyn vuoro. Mietin, miten selviät siitä. On niin paljon karkkia. Tiedän, että karkkia on paljon. Kiva, mutta ensin aion kaataa sen pöydälle. Sitten jaetaan se värin mukaan. Vähän vielä. Mitä? Hei, olen melkein valmis. Tulkaa. No niin, siinä se. Minulla on karkkijälkiä. Nyt syön jokaisen jäljen pillin avulla. Kokeillaanpa. Se ei ole vain herkullista, vaan myös hauskaa. Mietin, mitä Britneylle tapahtuu. Vau, asusi ja hiuksesi, ne ovat muuttaneet väriä. Todella kaunista. Hiukset ovat punaiset. Jatketaan eteenpäin. Mitä sinua odottaa nyt? Katsotaanpa. Vau! Vihreät hiukset. Todella hienot. Mitä aiot tehdä nyt? Hyvä on. Olen niin nälkäinen. Hei, Britney söi kaiken. Vau! Näytän siistiltä. Mahtavaa. Nicole, nyt on sinun vuorosi. Kyllä, mielelläni. Mikä se on? Ei, tytöt. En jaa sitä. Ei, voi ei. Olette jo syöneet oman osanne. Ehkä se ei riitä minulle. Vau, tunnen jotain. Nicole, mikä sinulla on? Olet niin hauska. Katso häntä. Sinusta on tullut klovni. Mitä? Klovni? Voi, tuo on painajainen. Näytän kyllä klovnilta. En pidä siitä. Oikeasti. Onko se punapipuria? Niin paljon inhottavia punaisia paprikoita. Mikä on Mikä valtava kasa kammottavia paprikoita! Jollakulla on todella huono tuuri. Käy, Mary. Mene sinä. Selvä. Okei, no ihan sama. Mennään. No, kaikki vaikuttaa olevan kunnossa tähän Miten asti. hän syö sitä? Joten tein sen. Oi, Hei, minä räjähdän! Sain jopa palovamman. Voi, minun täytyy saada jotain viilentämään sitä. Voi, kiitos todella paljon, Mike. Kiitos. Ole hyvä. Voi Mia, ei! sinun Voi vuorosi. ei! Voi! Inhoan näitä punaisia paprikoita! Tai just söin ne! Voi, Mia parkaa. Jotkut Miten hän paprikoista syö on ne? syöty! Mennään! Siellä on vielä vähän jäljellä! Mistä uudet paprikat tulivat? Voi mahtavaa! Suunnitelmani toimii ja Mia ei huomaa, miten hän syö sen. Mitä sä puuhaat, Mike? Okei, minun kostoni on kauhea. M5, ota se. Mike, sait mitä ansaitsit. Korvistani nousee höyryä. Tule tänne! Olet kuin höyryjuna! En voi pitää tulta sisälläni. Räjähdän. Meidän täytyy pelastaa itsemme. Tilanne on hallitsematon. No, mulla on palosammutin. Voi se sattuu. Aika rauhoittua.
Kiitos! Taitaa olla niin, että meidät pelastettiin. Niin. Pain. Olet kuin Sam. Häh? On ehdottomasti sinun vuorosi nyt, Mike. Taidan jättää väliin. Ei todellakaan! Et voi perääntyä siitä! Okei, aloitetaan. Tulista! Syökö hän todella kaiken? Voi Mike. Okei, vain yksi paprika jäljellä. Kysy nyt! Voi ei, tulen hulluksi. Oi, he seurasivat. On loppu. Aika tehdä... On vain hauskaa. Voi ei. Tarvitsen lisää polttoainetta! Vau, hienoa! Se onnistui! Olen avaruudessa! Missä Manon on? Katso, minulla on kaukoputki. Okei. Yritän katsoa. Wow! On nolla Parannuskeino. Wow! Tähtipölykarkkia! Entäs sinä? Minulla on keskimääräinen paketti. Rakastan sitä. Olen innoissani. Katso tätä valtavaa pakettia. Aloitetaan. Aloitan ensin. Katso tätä kaunista vaaleanpunaista jauhetta. Se on mahtavaa. Sain sitä nenääni. Aivastin. Voi minun jauheeni. Voi ei. Vau. Brittany, näitkö sen? No, nyt on minun vuoroni. Täällä on niin paljon jauhetta. Haluaisin kokeilla sitä pian. Mansikan maku, suosikkini. Yritetään puhaltaa kupla. Vau! Mitä? Selvä! Haluan tehdä jotain. Minulla on neula. Tästä tulee hauskaa. Valmista. Kuka sammutti valot? En näe mitään. Kasvoillani on purukumia. Mikä painajainen? Voi. Okei. Tiedän, että yksi teistä teki sen. Tuonne! Brittany, sinun vuorosi. Mielelläni avataan se. Ja minulla on idea. Selvä. Tarvitsen dippikulhon ja kauhan. Avaan tähtipölyjauheen ja kaadan sen kulhoon. Kyllä, valmis. Hei, älä huoli. Nyt kokeillaan. Se on makeaa. Mahtavaa. Yritetään puhaltaa kupla. Vau, se on valtava. Minulla on ilmapallo. Katso tätä, Monika. Se on sinulle. Kiitos. Ja vielä yksi. Monika, tämä on myös sinulle. Todellako? Tosi siistiä. Minulla on niin monta ilmapalloa. Okei. Brittany? Hei, Brittany, entä minä? Tietysti aion tehdä myös Nicolen osan. Odota hetki. Ole hyvä! Se on niin söpö! Kiitos, Brittany. Mahtavaa. Rakastan pinkkiä. Monika, tässä on lisää ilmapalloja sinulle. Pidä tiukasti kiinni, etteivät ne karkaa. Hei, voi ei. Brittany, tuo on liikaa. Mitä minun pitäisi tehdä kaikella tällä? No? Tytöt! Ei voi olla totta. Meillä on paljon ilmapalloja. Nähdään seuraavalla kierroksella. Mennään. Vau. Voinko mennä ensin? Mitä meillä on täällä? Se on Poppet. Niin pieni, se on todella söpö. Nyt sinä. Minulla on isompi Popit. Se on niin siistiä. En voi olla leikkimättä sillä. Mahtavaa. Sinun vuorosi. Totta kai! Vau! Se on valtava! Vau! Se on minun! Leiki omallasi! Aivan. Mutta se on niin pieni. Miten sille leikitään? En osaa ollenkaan. Voi. Kätesi ovat liian suuret.
Joo, tarvitsemme pienemmät kädet ja minulla on sellaiset. Siten on paljon helpompi pelata. Oho, jokin meni pieleen. Au. Varovasti. Anteeksi, en tee sitä enää, mutta minulla on toinen idea. Haen liimaa ja hiusneulan, laitan liimaa hiusneulaan näin. Hienoa! Työtä! Ja nyt pääasia. Kokeile sitä. Luulen, että minulla on siistein hiusneulamuotoilu. Et ole nähnyt tätä aiemmin. Hiusneulat, kokeile. Nyt olen muodikas. Joo, se on tosi siistiä. Kiitos. Kiitos. Mike, olet seuraava. Mitä mielenkiintoista voisin tehdä Popitillani? Idea. Minulla on sakset. Nyt leikkaamme sen. Vau, ei, älä häiritse. En oikeastaan halunnut, mutta se on mielenkiintoista. Tein sen. Olen Nero. Katso tätä koteloa iPhonelleni. Vau, se on täydellinen! Et voi leikkiä sillä. Mutta voit keksiä jotain muuta. Minulla on loistava idea. Rakastan ompelemista ja mielenkiintoisten asioiden keksimistä. Nyt aion luoda jotain mahtavaa. Olette kaikki ihastuneita. Tehdään se. Vau, mikä fantasia! Meidän täytyy ottaa kuva. Joten en tarvitse sitä enää. Vau, kaikki on valmista. Vau, yksisarviseni. Vielä yksi asia, sitä kutsutaan ansaksi. Nyt se on laukku, johon voit säilyttää mitä haluat. Vau. Tuo on siistiä. Minäkin haluan yhden. Minun. Tein sen itselleni. Ole kateellinen. Tule, jatketaan vain pelaamista. Vau, karkkisilmät! En puhuis annoksestani monikossa. Vain yksi silmä. Joku sai taas pienimmän annoksen. Älä naura minulle. Tässä ei ole mitään hauskaa. Arvatenkin vain laskin leikkiä. No niin! Nyt kostan sinulle. Katsotaan, pidätkö tästä pelistä nyt? Minusta se näyttää vähän pelottavalta. Hei! Auta minua! Mitä tapahtui? Onko se silmäsi? Mikä painajainen? En voi katsoa sitä. Pelottavaa, eikö? Mitä tapahtuu? Miksi heitit silmäsi minua kohti? Oho, näyttää siltä, että kepposeni meni liian pitkälle. Auta minua, tukehduin. On aika syödä aamiaista. Nämä suklaapallot ovat niin herkullisia. Voi ei, jäitä. Onneksi se oli vitsi. Säikähdin jo. Muuten jäät ovat herkullisia. Sinä varmasti tykkäät siitä. Harmi, ettei minulla ole mitään muuta. Joten on minun vuoroni. Toivottavasti pidän siitä myös. Ai niin, se on herkullista. Rakastan hedelmäkarkkeja. Hei, miksi laitat kätesi? Tämä on minun annokseni. Kaikki 100 silmää ovat minun. Kuinka pehmeitä ja makeita ne ovatkaan? Mahtavaa. Kaikki mistä pidän. Voitko silti jakaa? Koska sinulla on niin paljon. Kyllä. Anna meille vain yksi silmä. Ole hyvä. Anteeksi, mulla ei ole mitään jäljellä. Liian myöhäistä. Tunnen itseni hieman oudoksi. Mikä tää on? Mitä tapahtuu minun... Kuka näyttää joltain? Ai. Lapsi! Oi mikä pieni donitsi! Se on pienempi kuin Winston Nergal. Hei. Ja sillä on tavallinen yksi. Kiitos. Kerran maailman pienimpänä asia. Kiitos. Aloitan ensin. Munkki on maukkaampi kuin kaikki teidän yhteen laskettuna. Me vain murskaamme sen. Se toimi. Se on litteä. Ja se on nyt suurempi koko. Herkullista. Pidän siitä todella. No, luulen, että tää on tässä. Nyt on Annien vuoro. Minun donitsini odottaa minua. Se on niin söpö. Kiitos. Katso, huuliani! Ne ovat niin kauniit! Mike! Mitä sinä teet? En aio suudella sinua! Olen pahoillani! Koristeet ovat niin hyviä!
Ja nyt on donitsin aika! Niin hyvää! Haluan syödä kaiken! Nam, nam, nam! No, nyt on minun vuoroni! Luotini on niin valtava! Meidän täytyy mitata se! Selvä! Sain idean! Anteeksi, Wednesday! En halua likaantua! Leikataan pieni pala! Vau! Kuinka herkullista! Piikki! Mike, sinun pitää kiirehtiä! Tytöt ovat niin kyllästyneet odottamaan! No! He olivat jo lähteneet! No! Olkoon! En tarvitse ketään paitsi munkkiani! Se korvaa palkinnon! Ystävät kaikilla aterioilla. Tiedätkö mikä päättyisi? Minun lempidonitsini. Loppu. Oi! Mike lopetti ateriansa 100 kerroksen jälkeen. Muistatko meidät? Siitä on kulunut 101 vuotta, Mike. Oi, kiitos kun olet kanssani. Patukka! En aio olla sinut sen kanssa! Mitä? Odota, mitä? Mia! En ole koskaan nähnyt näin isoa suklaapatukkaa elämässäni. Sinun näyttää hauskalta, Mary. Sinä aiot aloittaa ensin. Odota! Keksin jotakin ja leikkikeittiö auttaa minua. Kas näin? Valmistan täällä leluilleni mitä hämmästyttävimpiä ruokia. Ja aion tehdä kupin itselleni tällä kertaa. Meidän täytyy sulattaa suklaa kattilassa. Seuraavaksi sekoita kaikki, jotta se ei pala. Mutta tarvitsen maitoa. Se on leikkijääkaapissani. Siinä se on. Kaadan sen kattilaan. Otan esiin erityisen kupin. Ja meidän pitää kaataa siihen kaakaojauhetta. Ja siinä se. Wow! Tuoksuu uskomattoman herkulliselta. Kokeillaan. Nami! Joko se on loppu? No, ei se mitään. Jatka vaan. Marie, olet niin hauska. Nauttiakseni suklaastani. Upeaa! On aika. Vau! Älä koske siihen. Tämä on minun suklaatani ja minulla on jopa idea, mitä mä voisin tehdä siitä. Ensin kehotekniikkani. Nyt kun minulla on pienempiä paloja, rakennan suklaatalon. Katso, kuinka hienoa. Antakaa aplodit. Yritätkö valaista huonetta? Haluan lisää. Herkullista. Mia, jaatko kanssamme? Ole kiltti. Haluatko minun suklaataloni? Sitten syö kanssani. Juuri nyt. Pieni pullo. No, olkoon. Mitä? Tuo on ällöttävää. Vau. No, Nichols, nyt on sinun vuorosi. Mene. Okei. No, minä avaan sen. Kokeillaan sitä mahdollisimman pian. Puristan vähän lisää. Nam. Kiva. Ja vähän lisää. Sen täytyy olla herkullista. Kyllä, se on herkullista. Mille sinä naurat? Vesimelonin siemen suussani? Minulla on idea! Entä jos istutaan siemenen ja katsotaan mitä tapahtuu? Täydellistä. Mitä? Tytöt, pois tieltä! Vähän vettä. Haluan sen kasvavan. Vau, katsos tätä vesimelonia. Se on niin pieni ja niin söpö. Kokeillaanpa.
Vau, se on herkullista. Voin vain nuolla sormeni. Siistiä. Joo, siistiä. Tule. Mandy, nyt on sinun vuorosi. Voi, kuinka ällöttävältä se näyttää. Mandy, ole varovainen. Oho, olen pahoillani. No, minun täytyy kiirehtiä ja kokeilla sitä. Voi ei, en voi syödä sitä. Ei voi olla totta! Sinun täytyy! Okei, jatkan! Hei, kuinka kamalaa! Aion oksentaa! Rauhoitu! Me suojaamme sinut! Mandy, siitä vaan! No, nyt voin paremmin. Voi ei, minulla on huono olo. No, se oli kyllä epämiellyttävää. Sinun vuorosi, Britney, tule. Okei, no, avaan sen ensin. Joo, vau, se on niin painava. Idea. Puhallan vain pullon. Kiva. Ei hätää, tytöt. Sytytetään se tulee. Joo, poika. Se tulee olemaan mahtavaa. Kato, se toimii. Voi ei. Britney, mitä sinä teit? Mikä tuo on? Voi tytöt! Kuka siivoaa sen? Pois täältä! Sotket koko ajan. Lopeta se! Odota vähän. Se saattaa itse asiassa olla todella hyvä.